radalla. Se toinen Sebastian, joka on nyt se ensimmäinen Sebastian. Sebastian Ogier, Volkswagen Polo RBRC Julien Igracia kanssa. Vuoden 2008 junioreiden maailmanmestari. 65 MM-starttia, 11 osakilpailuvoittoja. MM-sarjan kärkimies ennen Jyväskylän Neste Oil-rallia. Ja nyt täällä 29-vuotias ranskalaiskuljettaja on tahtipuikkoa heiluttanut ja johtaa kilpailua 36 sekunnin erolla ennen kakkosena olevaa Cyrinovillea. Ja hän saa parikseen numerolla 4 Mats Sösbergille, norjalaisen nuoren lahjakkaan kuljettajan, jolla yksi MM-voittokin takataskussa. Ja nyt sitten tämä pari on liikkeellä. Mats Sösberg lähtee tuonne sisäradalle ja ulkorataa lähtee kiertämään sitten Sebastian Ogier Igraciaa kanssa. Ja tuo Lööpin aika viime vuodelta on 1.22.8. Ja tänään on Chris Meek jo mennyt kovempaa, eli tällä hetkellä pohja aika on Chris Meekillä